Se on Samuli Tekniikka-tallista taas terve. Tänään meillä on näköjään epätarkka kamera ainakin, mutta aiheena pulssimodulaatio. Rupesin tässä katsomaan niinkin yksinkertaista asiaa kuin jouluvaloja, mitkä himmenee aina toinen ledi ja sitten se sammuu ja sitten syttyy toinen ledi. Tässä on siis sitä valojen virtaa lähde. Tämä musta kikkula tässä näin. Ja nyt tommonen temppu, että otetaan tosta toi puki irti, mikä menee tonne valoihin. Laitetaan sinne mittajohtimet tilalle, mitkä menee sitten tohon pieneen oskilloskooppiin tuolla noin. Elikkä tässä näkyy nyt jouluvalojen virtalähteen tuottama signaali, elikkä jännite. Elikkä tää laitetaan siis oskilloskooppi ja tää näyttää jännitteen ajan funktiona. Tosta me nyt nähdään, että se ajaa tommosta maksimissaan noin 150 kHz taajuutta tonne. Elikkä valo syttyy ja sammuu 150 000 kertaa sekunnissa, eikä ihminenhän sitä ei välkkymistä näe, eli se näyttää vaan, että se palaa. Ja sitten se koko aika vaihtelee, nyt se syttyy tonne toinen ja sammuu ja sitten taas syttyy toiset. Et siinä se vaihtelee napaisuutta tavallaan edes takas, että saadaan kahdet. Ja nää menee siis niinku kahdella johtimella, että saadaan tämmönen aikaiseksi. Koska monelle tämmönen pulssimodulaatio, PWM, Pulse Width Modulation, ei ole varmaan kovin tuttu, niin katsotaan vähän mitä se niinku meinaa käytännössä. Tässä me nähdään nyt pysäytyskuvaa tuosta oskilloskoopin näytöstä. Tuo keltaisen viivan korkea kohta on se kun lamppu on päällä ja matala kohta kun lamppu on pois päältä. Eli se menee noin 154 kertaa sekunnissa pois ja päälle, niin kuin nähdään tuolta vasemmassa ylänurkassa olevasta frek eli taajuus on 154 Hz. Eli 154 kertaa pois ja päälle. Ihmissilmähän näkee tämän vaan jatkuvasti palavana valona, koska tämän lampun toiminta on niin nopeaa. Me voidaan nyt havainnollistaa tätä tällä kuvalla esimerkiksi. Eli nyt kun katkaisija on auki, lamppu ei pala. Sitten kun katkaisija menee kiinni, lamppu palaa. Eli se tekee vain tätä avaa ja sulkee katkaisijaa todella nopeasti, joka saa niin lampun oikeasti välkkymään, mutta kuten sanottu, niin ihmissilmä sitä ei huomaa. Tämän ilmiön hän näkee myös käytännössä, eli tässä on nyt hidastusvideo tästä lampusta syttymässä. Ja sen huomaa tuosta välkynnästä, että se tosiaan välkkyy, ja tuossa kuvassa näkyy tuommoista niin sanottua häiriötä. Sama myös sit kun toi lamppu tuosta himmenee, niin sen huomaa todella hyvin, että se tosiaan oikeasti välkkyy. Ihmissilmähän tätä ei näe. Sitten tullaan siihen, että mitenkäs sitten toimii. Miten tämä kytkentä menee, että saadaan toinen ryhmä ledejä palaamaan ja taas toinen. Eli se virtalähde kääntää siellä napaisuutta, joka siis tässä kuvassa huomataan, että napaisuus kääntyy, kun nämä palkit menee tänne alapuolelle. Eli plussa ja miinus kääntyy virtalähteessä. Itse näissä jouluvaloissahan on kytkentä toteutettu fyysisesti niin, että siellä on monta lamppua sarjassa. Tässä me nähdään kuva, mitä mennään siis sarjaan kytkennällä, eli jännite jakaantuu monen lampun kesken. Sitten nämä sarjaan kytketyt ketjut on kytketty taas eri napaisuuksiin, jotka siis vastaa, niin kuin tuossa aiemmin nähtiin, niin on virtalähteen napaisuusmuutoksia ja näin saadaan tämän toimimaan. Eli tässä on nyt vielä yhteenveto, että miten tämä oikeasti toimii. Eli tässä on nyt simulaattori, joka huomataan, tänne syttyy valot. Tämä siis vastaa yhtä tuommoista alaspäin tulevaa ledinauhaa siinä jouluvaloissa. Ja sitten me vaihdetaan täältä napaisuutta. Ja nyt me huomataan, että nyt täällä palaa nämä oikeat, eli napaisuus on kääntynyt. Ja tää toinen lediryhmä vaan toimii diodina, takaiskuventtiilinä, ihan alasta riippuen, eli se estää virrankulun tähän suuntaan, kun taas toinen puoli palaa. Tämän videon aihe olisi taas tässä. Kommentoikaa toki, jos on jotain muita aiheita, mitä haluaisitte teen.
ihan tekniikan alta yleisesti, elektroniikka-autot, ihan mitä vaan, niin koitetaan saada sellainen aikaiseksi. Ja jos tykkäsitte, niin tilatkaa toki kanava ja seuratkaa Instagramissa ja Facebookissa. Se on moro!